harmaa haikarikin tullut, hakee uutta reviriä ja kaveria. Runsastunut viime vuosina Etelä-Suomessa. Pesi tällaisten alueiden rantapuissa. Kanta-asukas, ruskosuohaukka ja tulokas, niittysuohaukka, riitelevät reviristä. Yleensä kanta-asukas voittaa, kuinka nyt. Ruskiksella leveämmät siivet lentää hitaammin ja alempana. Saa saaliin. Niittysuohaukka naaras haluaisi senkin itselleen. Vieraanvaraisuus loppuu eri lajien kesken. Tilanteen pelasta oma uros, joka toi sammakon. Saaliin nopea jättö ja vaihto maassa. Alueen toisessa päässä pieni järvi, jossa joutsen pesi. Saalin vaihto ja parittelua päälle. Luonnossa jatkuu vuoden voima mahtava, juuri oikealla hetkellä ja oikeassa paikassa. Aika nopea, ei kauan. Nyt ei enää kuulu tänne asti. Harmaa haikara lentää kaulamutkalla, kurki aina suorana, siitä ne eroittaa parhaiten. Kännykkä hyvä ja huono kumppani. Päivän parhaat kuvat olisi joo saanut soiton aikana, harvitteli kuvaaja. Joo. Joo, sopii hyvin. Kuvauksen tekee mielenkiintoiseksi ennalta arvaamattomuus. Tilanne paranee tai voi loppua kokonaan. Nyt uros sai ihan tornin juurella sammakon. Ja tietysti heittää sen naaralla ilmassa. Kurki laskeutuu lähelle pesää. Kaksi lentää yhdessä hauronta-aikana. Outoa. Ehkä uusiopari hakee vielä reviriä. Tässä jo kaksi pesää, tuskin kolmas mahtuu. Ainakin toisessa pesässä haudutaan. Ainakin 20 sammakon heittoa kahden päivän aikana. Lennosta vastaan. Ruskosuohaukat voivat erikoistua ja saalistaa kalojakin. Kala. Ruskiksi ja kala, se on harvinaista, mutta kyllä se
Kyllä mä nähnyt olen ennenkin. Paikalle tulee yllättäen kalastuksen erikoistunut kalasääksi, eli sääksi. Syö vain kalaa, aloittaa syöksyn, lopettaa saman tien. Ei aina onnistu. Lekuttelee ja liitelee melko ylhäällä, etteivät kalat näe. Yllätys. Kaksi sääksiä yhtä aikaa. Outo tilanne. Naarasvartio aina pesää. Eivät ole vielä aloittaneet pesintää tai kaksi eri pesän urosta.